Mun nimi on Toivase Antti ja mä oon kehitystoiminnan vastaava ja myyntiedustaja yrityksessä Fuxol Finland Oy. Fux on yksi maailman suurimmista voiteluainevalmistajista ja Fuxol Finland Oy on Fuxin tytäryhtiö täällä Suomessa. Messuilla usein kysytään, että miksi meidän voiteluaine on parempi kuin kilpailijan. Ja siihen mä vastaan, että tota, tärkeämpää kuin se voiteluaine on sen, myyntihenkilön ja sen yrityksen, joka myy ja valmistaa sitä voiteluainetta, sen tietotaito ja kokemus. Ja sitä tietotaitoa ja kokemusta fuksilla on enemmän kuin monella muulla kilpailijalla. Yksi fuksin valttikorteista on sen ennakoiva asenne tuotekehityksessä. Että ollaan huomattu, että Suomessa saa esimerkiksi myydä sellaisia aineita, joita Saksassa ja Ruotsissa ei osaa edes valmistaa enää pitkää aikaa niiden tutkittujen terveyshaittojen takia. Meillä on ensisijaisen tärkeää, että se koneen jokapäiväinen käyttäjä on turvassa. Tervetuloa messuosastolle. Keskustellaan siinä voiteluaineista ja muista bisneksistä ja rennolla meiningillä.